Astun sisään kuppilaan, hakkaan pari nulikaa. Kysyn läheks mun mukaan vai läheks mä sun mummukaan. Sanot, että mennään vaan, mut haluun juoda kaljaa taas. Mua vähän jännittää, saatan olla kännissä. Päästä meille eikä siitä mitä tuukkaa. Osaan seksaa ja sen sulle lupaan. Sanot, että on huono ja vedät mua turpaan. Miks vitus